Timpan keittiö. Tervetuloa Timpan keittiöön. Tänään Timpan keittiössä valmistetaan kannabis sativa hernekeittoa. Valmistusaineena kotimainen purkkihernekeitto ja kotimainen kannabis sativa. Avataan hernekeittopurkki. Otetaan hernekeitto pois purkista vanhalla armeijan konstilla. Keittovaihe kestää muutamia minuutteja. Tätä ei liikaa kannata kiehuttaa. Tästä parhaat aromit lähtee muuten. Eli ei päästetä liian kuumaksi tätä ruokaa. Siellä on monella opiskelijalla kasvaa ne kasvit muutenkin komeroissa, niin otetaan nyt lehdenvarretkin hyötykäyttöön, että tämä ei hassumpi ruoka ole ollenkaan. Levy nollalle kun kiehuu ja sen jälkeen sinappi sekaan. Sinapissa on öljyä, joka on hyväksi tälle ruoan valmistukselle. Ja nyt otetaan levyltä pois, annetaan hautua. Kannabishernekeitto on valmis katettavaksi. Se on nyt hautunut 5-10 minuuttia ja tehdään vaan sitten kauniit annokset tästä. Käymme tätä nyt nautiskelemaan ja ensi kertaan saa nähdä mitä seuraavalla kerralla valmistetaan. Se on ruokakallista tämän päivän Suomessa.